Erinomaista alkanutta aamupäivää ja tervetuloa kaikille Paytrailin webinaarin pariin. Tänään kevätaurinko paistaa ainakin täällä Keski-Suomessa ja ilmeisesti muuallakin Suomessa. Ja meillä on upeasti tänään melkein 600 webinaarikuulijaa linjoja. Mun nimi on Joni Rautanen ja toimin Paytrailin operatiivisena johtajana. Ja saan tänään alustaa meidän kaksi asiantuntijaa ja teeman sisään. Ja sitten saan tuossa lopuksi vielä kertoa vähän, että mitä uutta Paytrailillä on kauppiaille meidän palvelun tueksi tulossa. Meillä Paytrailin webinaarit on keskittynyt aika lailla tiettyihin teemoihin. Viimeksi joulukuussa meillä oli verkkokaupan trendit-raportin läpikäynti. Ja me huomattiin tässä alkuvuodessa, että me ollaan aika paljon kehitytty eteenpäin yrityksenä ja erityisesti tuon meidän tuotteen parissa. Ja me nähtiin, että nyt olisi erinomainen mahdollisuus kertoa teille kaikille, mitä kaikkea Paytrailin tuote tänä päivänä tässä hetkessä teille tarjoaa. Ja tänään meillä webinaaria vetää meidän kumppanitiimistä Matti Mäkelä, joka toimii partnermanagerina, ja myyntitiimistä Eetu Lahti, joka on key ja large account manager, joten vastaa meillä isoista asiakkaista, heidän hyvinvoinnistaan ja tietenkin tekee sitten uusmyyntiä kohdistetusti näille isoille asiakkaille. Ja eiköhän me anneta puheenvuoro Matille ja Eetulle ja laitetaan erinomainen webinaari käyntiin. Nauttikaa! Kiitokset Jonille. Mä oon tosiaan Matti kumppanitiimistä ja täällä on Eetu mukana. Morjesta vaan kaikille ja tervetuloa linjoille. Kiitos Joni hyvästä pohjustuksesta. Kiitos. Tässä meillä näkyykin tosiaan meidän paketin sisältöä, eli käydään läpi maksupalvelua, ominaisuuksia, hieman ihan noita maksutapoja ja sitten vähän tarkempiakin lisäominaisuuksia. Kyllä vaan. Et katsotaan tässä semmoinen tiukka 45-minuuttinen yhdessä Matin kanssa vähän rennosti keskustella ja asiaan sukeltaen, että mitä kaikkea löytyy meidän palvelusta. Ja sitten viimeistään, kun Joni tulee takas lavalle, niin lopetellaan Matin kanssa ja olette sitten valmiina jatkamaan päivää siitä eteenpäin. Ja sokerina pohjalla tosiaan on tämmöinen uuden ominaisuuden julkistus, jota mielellään käydään sitten tarkemmin läpi. Mutta hypätäänkö suoraan tuohon ihan ensimmäiseen aiheeseen, mitä käydään läpi, niin päästään eteenpäin. Joo. Varsinkin jos linjoilla on niin kuin ihan vasta-alkajia tai muuten Paytrailiin vasta tutustuvia ihmisiä, niin katsotaan ihan tätä aluksi palvelun perustaa, mistä ollaan lähdetty liikkeelle. Eli Paytrailin tarkoitus on ollut aina koota kaikki relevantit maksutavat yhteen yhdellä sopimuksella siten, että kauppia ei tarvitse tehdä sopimuksia moneen suuntaan ja perustaa eri pankkitilejä niitä varten. Meillähän totta kai suomalaiset kaikki verkkopankkipainikkeet ollut toteutettuna. Sen lisäksi luottokorttimaksaminen esim. Visa ja Mastercardin kautta. Mobiilimaksutavat, jotka varsinkin nykyään on paljon nostanut päätään viime vuosina. Sitten löytyy noita meidän lasku- ja osamaksutapoja. Luottoja vähän suurempiin tilauksiin ja jos tarvii osissa niitä maksaa. Sitten ollaan tässä myös viime aikoina perehdytty paljon tuohon yritysmaksamiseen, B2B-puoleen, sen niin kuin mahdollisuuksiin ja maksutapoihin. Niistäkin kuullaan tuossa hetken päästä vähän myös lisää. Ja ihan uusimpana mukaan otettu myös PayPal, auttaa vähän noita kansainvälisiä asiakkaita ja semmoisia tarpeita. No niin, kuulostaa aika helpolta, että kaikki on tuolla yhdessä paketissa, että yhdellä sopimuksella kaikki maksutavat sitten kerralla. Kyllä. Mites onko nämä silleen, että nämä on niin kuin kaikki pakko ottaa sitten heti vai tuleeko nämä niin kuin jotenkin, voiko näitä valita vai mitä tässä niin kuin tekee, kun ottaa sopimuksen meidän kanssa? No joo, no totta kai niin kuin konversion maksimoinnin puolesta niin me aina suositellaan käyttää mahdollisimman laajaa kirjoa. Ja totta kai niin kuin ihan sen asiakaskunnan ja kohderyhmän mukaan niin pitää vähän sitä optimoida välillä, että mitkä on ne relevantit maksutavat, mutta lähtökohtaisesti tarjotaan tietenkin kaikki kaikille. Voi olla toimialakohtaisia eroja, mitkä maksutavat käy ja mitä voidaan aktivoida päälle, mutta yleensä suositellaan mahdollisimman laajaa kirjoa, koska no miksi ei? Niin, ja sehän ehkä sen niin kuin kuluttajan palvelemista, että tarjoaa mahdollisimman laajasti kaikkea, eikä vaan sitten itse niin välttämättä rajaa sitä johonkin tiettyä, että tämä on mun oma lemppari, että tarjoanpa vaan oman pankkin maksupainikkeen siellä, vaan antaa sen laajan valikoima. Kyllä, kyllä. Ja ei se sinänsä, kun se ei kauppiaalle mitään kiinteitä kuluja tuo, että se nappi löytyy kassalta, niin on se aina hyvä olla siellä. No totta. Ja jos miettii sitä meidän viime vuoden tutkimustakin, niin siellä tosiaan näytti, että verkkopankkimaksuilla menee edelleen 58% kaikista maksuista meidän palvelun kautta. Niin sehän on se, mistä kaikki lähti silloin aikoinaan, tuotiin verkkopankkimaksaminen
mahdolliseksi. Mutta onko näissä meidän, niin kun, nyt kun vuosi on mennyt eteenpäin, niin onko näissä pankkipainikkeissa mitään niin kun erikoista? Joo, no mehän varsinkin pankeissa ollaan paljon perehdytty siihen, että saadaan se konversio pidettyä hyvänä. Ja meiltä löytyy tämmöiset kahdennetut yhteydet pankkipainikkeista. Okay. Eli jos vaikka jossain yksittäisessä pankissa tai pankeissa tulee teknisiä haasteita, hidasteluja heidän palveluissaan, niin me pystytään hyvinkin nopeasti reagoimaan niihin ja kytkemään sitten toista yhteyttä päälle, varayhteyttä, jolloin sitten saadaan niinku vähennettyä niitä keskijäneitä tilauksia tai asiakaspalveluja kuluttajien suuntaan. Okei. Onko tämä siis niin, että kauppias joutuu tekemään jotain, että se vaihtelee, että välillä ja koko ajan on siellä ajan hermolla, että milloin joku pankki pätkäsee vai miten tämä homma hoituu? No itse asiassa ei. Kauppia ei tarvitse tehdä näissä tilanteissa yhtään mitään. Eli se painike on se yksi ja sama siellä maksusivulla. Taustalla oleva järjestelmä vaan vaihtuu. Ja se tehdään ihan lennosta. Siinä ei sinänsä huomaa yhtään mitään, että se vaihtuu. Niin, eli just näin menee, että yleensä sitä ei kukaan huomaa mitään, että se on vaihtunut se yhteys sillä taustalla, vaan kaikki hoituu automaattisesti ja me vaan varmistetaan se, että ne maksut onnistuu läpi. Että aika hyvä palvelu sinänsä, että jos vaikka vertaa sitten semmoiseen toimijaan, joka on tehnyt vaan toteutuksen, jossa on yksi rajapinta, niin siihen verrattunahan tosiaan, että jos sillä tulee joku häiriö, niin se maksu ei mene sitten läpi just sillä hetkellä, että voi mennä, että ostaminen ei onnistu siinä hetkessä. Ja tämä on niin kuin tavallaan meidän palvelun hyvä, että me pyritään pelastamaan tosi paljon semmoisia maksuja, jotka muuten epäonnistu sen pienen katkoksen johdosta. Kyllä, just näin. Juuri näin, että sitten seurataan, milloin se toinen palvelu rupeaa taas heräämään henkiin ja päästään vaihtamaan takaisin. Tosi hyvä. Ja meiltähän löytyy muuten tämmöinen status-sivu, minne kuka tahansa voi mennä katsomaan, että mikä meidän palvelun tilanne tällä hetkellä on. Ja sieltä pystyy myös tilaamaan uutiskirjeen tai hälytykset itselle, että jos tulee jotain häiriöitä, niin sitten saa heti ensimmäisenä tietoon sen, että hei, nyt on jotain tapahtunut. Ja siellä kerrotaan myös meidän mahdollista huoltokatkoista ja muista, niin suosittelen kyllä käymään tilaamassa meidän status-sivun uutiset. Ja tässä webinaarin sivusta löytyy myös semmoinen tietopankki, mistä löytyy eri linkkejä sitten tässä käytäviin asioihin, niin sieltä löytyy myös sitten linkki tänne status-sivulle, niin voitte käydä sieltä katsoa sen hyvin, niin ei hätää sen suhteen. Ehdottomasti. No mitäs sitten, hypätäänkö tonne mobiilimaksutapojen pariin? No hypätään, ehdottomasti. Ja just siihen tutkimukseen, mihin äskenkin viittasin, niin tosiaan siellä nousi yhdeksi niin kuin suurimmaksi syyksi ostaa verkosta se niin kuin ostamisen helppous. Ja tiedätkö muuten, Matti, itse mitään muuta niin helppoa kuin esimerkiksi Apple Payllä maksaminen, mikä tässäkin näkyy nyt videolla? No kyllä, tuossa tilanteessa on itse ollut monta kertaa, että siinä muun muassa e-passin saldoa nyt ladataan ja kyllä on ollut useammankin kerran lounasjonossa, ravintolajonossa ja huomannut, että no eipä olekaan riittävästi saldoa, niin onneksi on olemassa tuommoinen palvelu, että hyvin nopeasti siinä ei tarvii muita jonossa olevia häiritä ja tuskastella rahansiirtojen kanssa, että menee kyllä hyvin jouhevasti ja pääsee maksamaan omaa tilausta. Kyllä vain. Ja tämä Apple Pay on tosiaan kasvanut viime aikoina tosi paljon. Suositellaan sen käyttöönottoa, jos se on vaan mahdollista teidän verkkokauppa-alustassa. Eli viime vuonna esimerkiksi tämä Apple Payn käyttö kasvoi jopa 50% edellisvuoteen verrattuna ja sitä edellisenä vuonna kasvoi 75%. Tämä on tosi suosittu maksutapa tällä hetkellä ja tosiaan ihmiset tykkää käyttää sitä sen takia, kun se on niin simppeli. Niin kuin näette tuossa, niin sä helpoimmillaan vaan painat, että maksa, sä tuut siihen maksusivulle, missä sitten tosiaan näytetään se Applen logo, ja kun sitä Applen logoa tuosta nyt sitten painaa, niin se puhelin tässä tapauksessa pyytää hyväksymään sen maksun kaksoisklikkauksella, ja siellä on se sun kortti esivalittana, mikä sulla on tallennettu tuonne Apple Payhin, ja maksu onnistuu sitten nopeasti, ja sitten tulee heti varmennus, että se on mennyt läpi, niin on kyllä tosi simppeli prosessi. Kyllä, kyllä. Miten sitten onnistuuko myös kansainvälisesti ulkomaan kautta maksaminen? Joo, että tuossa tulikin kysymyksiä chattiin aikaisemmin, että miten niin kansainväliset maksut esimerkiksi meidän kautta, niin Apple Pay on yksi semmoinen, mitä voi tarjota kansainvälisille asiakkaille, jotka haluaa ostaa sun verkkokaupasta täällä Suomessa. Eli jos tuo Apple Pay on käytössä sillä kyseisellä kuluttajalla, niin sillä pystyy maksamaan myös ulkomaalaisissa verkkokaupoissa. Hänen tapauksessaan suomalainen kauppa on hänelle ulkomaalainen, niin toimii tosi hyvin siinä. Että yksi vaihtoehto taklata sitä ulkomaille myyntiä tällä Apple Payllä esimerkiksi. Just näin. Tosiaan mobiilimaksut ovat ylipäätänsä kasvaa tosi paljon tällä hetkellä ja on kovassa suosiossa, mutta Apple Pay on yksi niistä, joka kasvaa tällä hetkellä kaikista koviten, niin se on kyllä tosi, tosi hyvä ottaa käyttöön teidänkin verkkokaupassa, jos vielä ei ole sitä. Kyllä. No sitten, lasku- ja osamaksutapoja. Mitäs niistä? Joo, no välillähän tulee tosiaan tilanteita vastaan, että se yksittäinen ostos onkin niin suuri tai muuten semmoinen tilanne elämässä, että ei halua maksaa sitä koko ostosta kerralla, niin silloinhan se pitää saada pilkottua sitten osiin tai saada vähän maksuaikaa siihen tosiaan maksamiseen. Niin me tarjotaan muutamaa eri tarjoajaa tälle, että minkä kautta sen osamaksun tai laskun voi sitten itselleen ottaa. Ja meidän kauppiat tykkää tarjota näitä ihan sen takia, koska
tosiaan näissä osaamuksissa rahan kierto sille kauppiaalle on paljon nopeampaa kuin se, että sä itse hoitaisit laskutusta, lähettäisit sen asiakkaalle ja sitten se asiakas maksaa sen niin kuin eräpäivänä. Koska meillä sä saat sen rahan, kun se on maksu onnistunut, niin sun tilityssyklin mukaisesti sitten sulle tulee ne rahat tilille, niin se on paljon nopeammin käytettävissä, sulla on se koko summa sitten siitä ostoksesta. Aivan, eli mun ei tarvii jäädä odottamaan, että se asiakas maksaa laskuaan sitten. Joo, just joo. Näin. Eli sä saat sen rahan heti kauppiaalle, kun se maksu onnistuu ja tulee sun tilityksen mukana sitten sulle ihan muiden maksujen joukossa. Kyllä, kyllä. Ja tosiaan näissä on pikkusen niin kuin eroja, että minkä verran sitä luottoa sitten voi saada. Ja sen takia meillä onkin niin kuin muutama eri tarjoaja, mitä tarjotaan. Ja tosiaan noissa niin kuin perinteisesti on 2 000–5 000 euroa se luotto, mitä pystyy ottaa tuolle maksutavan taakse. Mutta sitten esimerkiksi tässä OP-tililuotossa se on 7 500 € defaulttina ja pystyy tarvittaessa neuvottelemaan jopa 20 000 asti. Eli jos sulla kauppiaana on sellaisia tuotteita myynnissä, mitkä on niin kuin tosi suuria, niin kysy meiltä, niin voi yhdessä katsoa sitten, että saisiko teidän kauppaan pikkusen korkeampaa luottoa asiakkaille, että onnistuu ne isotkin ostokset sitten sieltä. No mites näin, kun tuossa on nyt esimerkiksi nämä osuuspankin tarjoamat palvelut, niin onko sitten niin, että ne on ainoastaan osuuspankin asiakkaille vai toimiiko muillekin? Hei, tosi hyvä, että kysyit. Nimittäin toi OP tuossa viittaa vahvasti sinne osuuspankkiin just sen takia, koska osuuspankki sen tarjoaa. Mutta OP-lasku on semmoinen palvelu, joka sopii ihan kaikille kuluttajille, kelle sitä luottoa pystyy vaan myöntämään. Eli se ei ole mitenkään sidonnainen siihen, että sun pitää olla OP-asiakas ja pakota sua niin kuin sinne suuntaan, vaan se on kaikille avoin niin kuin esimerkiksi toi Valleukin, niin nimi on hieman hämäävä tässä suhteessa, mutta on tosiaan kaikille sopiva. Kyllä, kyllä. Ja mites tuolla viimeisellä on toi B2B-maksamisen Alisa-yrityslasku, mikä ollaan tuotu nyt sitten uutena meidän valikoimaan, niin tämä onkin hyvä aasinsilta sitten vähän tuohon ehkä B2B-maksamiseen, että miten se onnistuu. Siitäkin meiltä kysyttiin muutama ennakkokysymys, että onko mahdollista B2B-nä maksaa, niin haluatko kertoa meille vähän B2B-maksamisen tilanteesta tällä hetkellä? Katsotaan ihan tästä B2B-ryhmästä joo lisää. Ensinnäkin ihan B2B-pankkipainikkeet. Näissä on hyvin paljon niin kuin ihan pankkikohtaisia eroja, miten pankki on toteuttanut ja tarjoaa näitä. Esimerkiksi vaikka Nordealla on ihan oma B2B-pankkipainike, josta yritys pystyy sitten maksamaan pankkitililtä. Ja joissain pankeissa voi olla, että pystyy maksamaan samalla pankkipainikkeella ja joissain voi olla B2B-painikkeita ja nämä on hyvin niin kuin pankkikohtaisia eroja. Paytrail on toteuttanut kaikki ne B2B-painikkeet, joita niin kuin pankit erikseen tarjoaa ja ne löytyy sieltä maksusivulta ihan muiden maksutapojen joukosta. Meidän on tarkoituksena tässä enemmänkin näitä ryhmitellä jatkossa, että meiltä löytyy erikseen sitten B2B-maksutapojen ryhmä, jotta sitten siellä kassavaiheessa asiakas helpommin pystyy näkemään, että mistä kaikki on mahdollisia maksutapoja yrityksille. Aivan. Toki sitten myös korttimaksuilla, yrityksen luottokortilla ja muilla on pystyy maksamaan ihan normaalisti korttimaksutapojen kautta, jos sellaisia on. Ja nyt sitten ihan viimeisimpänä tähän ryhmään on tullut sitten tuo Alisa-pankin tarjoama B2B-lasku. Ja sinnehän erityisesti haluttu auttaa sellaisia tilanteita, joissa ihan perinteisessä normaalissa kuluttajaverkkokaupassa saattaa asioida tämmöinen asiakas, joka edustaa yritystä tai työnantajaa ja on ostamassa yrityksen nimissä tavaraa, mutta ei välttämättä haluaisi sitten omaa rahaa käyttää siihen tilaamiseen. Niin tämä auttaa nimenomaan siinä, että sitten ei tarvitse tehdä kululaskuja tai muita yritykselle, vaan saa suoraan yrityksen nimissä sen laskun tilattua sieltä verkkokaupasta. Okei, ja sä sanoit tosiaan, että tämä niinku sopii myös ihan niinku kuluttajaverkkokauppaan. Ei tarvitse olla mikään B2B-tukku tai muu vastaava, että tämä on niinku mahdollista tuoda niinku sun omaan verkkokauppaan, jossa myyt kuluttajille ja myös näitä yritykselle maksutapoja sit saataville. No juurikin näin. Ei tarvitse kohdentua nimenomaan yrityskauppaan millään tavalla, vaan idea on nimenomaan palvella ja auttaa semmoisia asiakkaita, jotka edustaa yritystä, mutta muuten toimivat siellä ikään kuin kuluttajan roolissa. Että kauppiaan ei sen erityisemmin tarvii sitä miettiä, että mikä status tällä asiakkaalla on. Ja onko se vähän niin kuin, että tämä periaatteessa mahdollistaa ehkä jopa ihan uudenlaista kohderyhmääkin sun verkkokaupalla, jos et ole aiemmin vaikka myynyt niin kuin, tai on kysytty sulta, että voisiko yritys tilata ja on ollut vähän hankalaa, että miten se laskutushomma ja siinäkin se luottoriski tavallaan, että hei, että no uskallanko mä myydä tuolle yritykselle, että milloin se maksaa sitten ja muuta, niin onko tämä nyt sitten niin, että tämä mahdollistaa ihan uusia bisnesmahdollisuuksiakin kenties? Kyllä varmasti ja juurikin tuo huomio siitä, että hyvin useinhan yritysten välinen maksaminen on sitä laskuttamista ja joudutaan ehkä odottamaan sen rahan liikkumista, ellei haluta luotottaa niitä yrityksiä. Mm-hmm. Niin tämä niin kuin antaa mahdollisuudet molempiin tilanteisiin, eli silloin ei ole luottoriskiä eikä tarvitse odotella sen rahan liikkumista myöskään, saa ne tilitykset muiden tilitysten mukana ihan normaalisti ja voi rauhassa toimittaa tuotteita eteenpäin. No kuulostaa kyllä hyvältä ja silleen niin kuin rauhalliselta,
että pystyy tekemään sitä bisnestä ilman, että tarvii hirveästi riskiä kantaa siitä. Kyllä, just näin. Ja myös tuo meidän yhteistyökumppani eli Alisa Pankki niin tarjoaa sitten hyvät työkalut siihen, että siinä varmistetaan myös tämän ostajan osto-oikeus. Okei. Hei, siihen tulikin muutama kysymys nimittäin, että jos on ihan ensimmäistä kertaa tosiaan ottanut tämän Alisa yrityslaskun käyttöön ja tuntuu, että siellä joskus ei ne maksut mene niin kuin läpi jostain syystä, niin onko tämä just se asia, mistä puhuit, että se osto-oikeus pitää olla kunnossa sillä ostajalla, että sieltä pystyy ostamaan? Kyllä juuri näin, ja voi olla tilanteita, että järjestelmä ei pystykään riittävän hyvin tulkitsemaan, että onko sitä osto-oikeutta olemassa tällä kyseisellä ostajalla tai asiakkaalla, mutta Alisa Pankilla on kyllä olemassa sitten tämmöinen osto-oikeusrekisteri, jonka yritys pystyy ilmoittamaan etukäteen henkilöitä, kellä saa olla oikeus ostaa firman nimissä tavaraa. Okay. Ja sitten ne onnistuu jatkossa paljon tehokkaammin, ja siinä on hyvä, että ostaja käyttää silloin yrityksen tietoja siellä kassasivulla, sähköpostia, yhteistyötä ja muita, jotta se osaa paremmin sitten huomioida sen, että kenestä on kyse. Just näin. Eli siinä taitaa olla niin, että se vähän niin kuin varmentaa sen ostajan henkilöllisyyttä ja sitten se katsoo, että okei, että onko tämä ostajan sähköposti sen yrityksen nimissä. Eli on hyvä mainita, että jos teidän työntekijät ostelee sitten tuotteita verkosta tällä Alisa-yrityslaskulla, niin pitää käyttää sitä yrityksen mailia, koska se kertoo sen sidonnaisuuden siihen yritykseen. Plus se katsoo myös puhelinnumerosta hieman, että onko se kenties yrityksen nimissä. Niin ne on niin sellaiset perustiedot, mitkä on hyvä olla siinä, että ei laita sitä omaa Gmailia sinne ja sitten jotain prepaid-liittymää, että ei halua, että tieto jää sinne talteen, vaan käyttää niitä virallisia numeroita tai muita, minkä avulla se pystyy varmentumaan sitten. Ja niin kuin sanoin, niin tosiaan siellä on se rekisteri ja sieltä meidän linkkipankista, mikä löytyy tältä webinaarisivusta, niin sieltä löytyy linkki suoraan sinne osto-oikeusrekisteriin, mistä pystyy käydä lisäämässä näitä osto-oikeuden omaavia henkilöitä sitten kuka tahansa yritys sinne rekisteriin. Kyllä. Ja tosiaan tähän on niin otettu vasta käyttöön viime vuonna meillekin laajemmin, niin tämä varmasti kasvaa koko ajan ja se palvelu paranee sitä mukaan, kun niitä osto-oikeuksia on saatu lisättyä ihmisille täällä Suomen kamaralla. Ja varmaan niin uskoisin, että tästä tulee jatkossa tosi hyvää ja tälläkin hetkellä se, että kun kerran on tehnyt se osto-oikeuden lisäämisen sinne, niin sen jälkeen se onnistuu, ei tarvitse enää uudestaan murehtia siitä. Kyllä, näin voi hyvin olettaa. No sitten hypätään B2B-maailmasta myös tuohon meidän uusimpaan maksutapaan eli PayPaliin. Siinähän hyvänä lähtökohtana se on, että erityisen hyvin sopii semmoisille kaupoille, joilla on siellä verkkokaupassa myös kansainvälisiä asiakkaita. Tai jos ei jostain muusta syystä ole välttämättä niin kuin pääsyä suomalaiseen maksutapaan, niin PayPalilla pitäisi kansainvälisesti olla kyllä hyvin tunnettu asema ja löytyy sitten myös tämän maksusivulta helposti. Tässähän on se tilanne, että PayPalin painike saadaan lisättyä kätevästi meidän maksusivulle. Kauppiailla täytyy olla PayPal-tili luotuna ja sinne vaan PayPal-tilin tunnukset tallennetaan ja näin saadaan se tekninen toteutus tehtyä meidän kautta. Joo, eli tämä on just tehty vähän niin kuin kevyemmin tavalla, että sä voit tuoda sen PayPalin sinne meidän maksusivulle, mutta varsinaisesti sitten se maksujen hallinnointi tapahtuu enemmän sieltä PayPalin päästä ja palautuksia siihen liittyvät hommat. No juuri näin, eli tilitykset ei tule meidän kautta Paytrailin tilityksissä, vaan rahat siirtyy kauppiaan PayPal-tilille. Aivan. Ja sieltä sitten voi kotiuttaa tavaroja parhaaksi katsomallaan tavalla. Ja just niin kuin tuossa sanoit, niin palautukset myös hallinnoidaan siellä PayPal-tilin asetuksissa. Mutta erityisesti niihin tilanteisiin tehty tosiaan, että jos ei sinne verkkokauppaan tai alustaan ole tehty erillistä teknistä valmiutta PayPalille, niin meidän kautta se saadaan sinne kassalle muiden painikkeiden joukkoon kätevästi. Totta, koska se on tosiaan tilanne se, että kaikkiin verkkokauppa-alustoihin ei välttämättä ole vielä tehty vaikka PayPalin integraatiota, niin nyt sitten meidän kautta se helpommin sinne saa ilman, että se kumppanikaan joutuu tekemään teknistä kehitystä. Niin tämä on ihan semmoinen kiva vastaantulo meiltä kyllä, jos tuommoista PayPalia tarvitsee sinne maksutapaan valikoimaansa. No just näin. No PayPalikin on uusimpana maksutapana yksi konversion lisää ja ehdottomasti, niin kerrotko vähän lisää konversioasioista ja kassan optimoinnista. Joo, katsotaan tätä ehdottomasti vähän tarkemmin läpi. Ja tosiaan nyt maksutavat on käyty niin kuin läpi ja niistä ei tarvitse sen kummemmin enää tässä murehtia. Ja me ollaan tosiaan tutkittu ja nähty paljon erilaisia verkkokauppoja ja niiden kassatoteutuksia. Ajateltiin nostaa Matin kanssa tässä muutama semmoinen esimerkki esille, miten voi esimerkiksi toteuttaa niitä kassoja ja mitä niissä pitää ottaa huomioon. Me ei olla varsinaisesti mitään verkkosivuja ammattilaisia, teidän kumppanit varmasti niistä tietää kaikista parhaiten. Mutta otetaan meidän näkökulmasta ja vähän sitä maksamisen näkökulmasta muutama esimerkki tähän. Ja kerron myös tuossa lopussa sitten vähän tuosta maksujen kuittautumisesta, kun siitäkin on joskus meiltä kysytty kysymyksiä. Mutta jos miettii, että miten simppelin kassa voi mahdollisesti jopa toteuttaa, niin tässä on hyvä esimerkki tässä vasemmalla tämä tämmöinen lahjoitussivu, että kuinka simppelisti se voi tehdä sen maksamisen siellä kassalla. Ja tosiaan tässä nyt kysytään vaan se summa ja sitten sähköposti, ja sen jälkeen kun painat tuosta, että tee lahjoitus, niin se
ohjaa siihen maksusivuille, jossa sä valitset, millä maksutavalla sä haluat sen maksaa, ja voilà, se on valmis. Ei tarvii niinku mitään muuta sinne syöttää. Tämä on tosi simppeli toteutus. Tietenkään ei toimi läheskään kaikkiin verkkokauppoihin, mutta tämä on periaatteessa niinku simppeliin mahdollisen niinku konversio-optimoitu maksamisen sivu, mitä tuossa nopeasti löydettiin Matin kanssa esimerkkinä. Ja sitten taas, jos katsoo tuota oikeanpuolimmaista kassaa, niin tämä on taas tosi kiva, että tämä on niinku yhdelle sivulle kasattu kassa, on asiakkaan helppo katsoa, että okei, tässä kun nämä tiedot täyttelee, niin sitten pystyy pääsemään tilauksessa eteenpäin. Ja tässä taas, jos nostaa esimerkkejä, mitä niin kuin maksamisen kannalta kivasti on tehty, niin tuonne on kivasti gruupattu noin niin meidän maksutavat selkeästi, että siinä näkyy, niin kuin, että hei, tästä kun painat, niin on pankkimaksut, tuosta mobiilimaksut, sitten on noin muut vaihtoehdot vielä siellä. Niin tämäkin on sellainen tavalla, että ihminen heti ymmärtää, että kun tästä klikkaa, niin mä menen niin kuin sen maksutavan pariin. Tietenkään kaikki kuluttajat ei läheskään mieti edes sitä maksamista, kun ne menee kassalta, että ne haluaa vaan pyyhkästä nopeasti eteenpäin tai päästä sen niin kuin maaliin asti. Mutta tosi kiva esimerkki. Tuleeko sinulle, Matti, tästä sivusta mitään muita hyviä huomioita mieleen, mitä tähän on niin kuin nostettu? No toi oli tosi tärkeä, minkä sanoit tuossa viimeisenä, eli vaikka siellä mainitaan, että siirrytään käyttämään Paytrailia, niin kuitenkin on hyvin selkeästi sen alla kerrottu, että no mitä maksutapoja se sisältää. Edelleenkin, vaikka ollaan tunnettu brändi, varsinkin Suomessa, niin ei välttämättä kaikille eikä monellekaan sano kuitenkaan, että mitä Paytrail sitten varmasti lopulta tarjoaa, niin on hyvin tärkeää miettiä se kuitenkin kassalla, että siellä on kuitenkin huomioitu se, että no mitä ne maksutavat on oikeasti, mitä sieltä painikkeen takaa löytyy. Ja tähän liittyen sit varsinkin tuolla ihan lopusta, kun löytyy painike maksa tilaus, niin senkin niin kuin nimeäminen ja houkuttelevuus, niin siihen kannattaa kiinnittää huomiota ja miettiä, että kertooko se painike sen, mitä ollaan seuraavaksi tekemässä. Joskus saattaa nähdä hyvinkin erikoisia toteutuksia verkkokaupoissa, ja varsinkin nuo termit voi olla hyvin niin kuin hämääviä, että kuluttaja miettii, että no, onko mä tekemässä varmasti juuri tätä, ja se on hyvä niin kuin ohjata ja kertoa kuluttajalle, mikä on seuraava vaihe. Kyllä, että siinähän voi tosiaan lukea, että jos sulla on useampi vaiheinen kassa, että siirry toimitustapavalintaan tai siirry maksamaan tai muuta, mutta välillä tulee Ville, että tulee vaikka lähetä tilaus tai tee tilausprosessin viimeistely tai jotain muuta, mikä voi olla niin kuin hämäävä sille kuluttajalle. Niin niitä kannattaa miettiä ja käydä teidän verkkosivukumppanin kanssa läpi, että mitä ylipäätänsä on mahdollista, että tässä voi olla myös rajoituksia, että se on tietty defaultti ja sitä voi muokata, tai sitten on hyvinkin kustomoitumissa. Niin kannattaa kyllä sitä miettiä. Ja tähän tosiaan vinkkejä varmasti saatte omalta verkkosivun toteuttajalta, että mitä kannattaa tehdä, mutta mekin voidaan aina auttaa. Meiltä löytyy moneen verkkosivustoon ja alustaan valmiina olevat integraatiot, ja niistäkin saattaa olla muutama eri versio, niin on hyvä aina varmistaa, että hei, mikä mulle olisi kaikista sopivin, että mulla on sen tyyppistä kuluttaja, joka haluaa ostaa nopeasti tai ne tarvitsee varmistusta sille maksamiselle tai muuta, niin voidaan aina heittää vinkkejä sitten, että miten me tehtäisiin se teidän tapauksessa. Just näin. No tähän oikeanpuolimmaiseen mä sen verran ehkä haluaisin kehittää, että mä tykkään, että kuitenkin niin kuin sanotaan, että kuva kertoo enemmän kuin 1000 sanaa. Niin tästä puuttuu ehkä vähän näitä logoja ja värejä, niin ennemmin haluaisin tuoda niitä sinne esille, koska kuitenkin se kuluttaja helposti löytää sen oman maksutapansa kuvakkeen sieltä ja automaattisestikin siirtyy vaikka suoraan siihen. Niin olisiko tässä jotain, joka auttaisi siinä? No totta, tässä on niin tosi hyvä kaksi esimerkkiä vierekkäin, miten tuon maksamisen voi toteuttaa. Eli tässä vasemman puolella on tehty tosiaan tämmöinen niin meidän sen maksusivun ohitus. Ja se maksusivu, mistä me ollaan puhuttu, niin näkyy taas tässä oikealla alimmaisena, missä lukee toi Paytrailin logo ja sitä valitse maksutapa. Niin se on se niin maksusivu, millä ohjataan, ja siellä näkyy ne kaikki teidän kaupassa olevat maksutavat sitten, millä asiakas pystyy maksamaan. Ja tosiaan tässä vasemmalla, niin kuin aloitin, niin on tuotu ne sitten suoraan tuohon kassasivulle. Eli jokainen maksutapa tuodaan yksittäin siihen näkyville. Niin kuin Matti sanoi, niin se voi auttaa sitten siinä, että jos joku etsii sitä oman pankin logoa, niin se heti löytyy tuosta logosta visuaalisesti, että okei, tällä mä haluan maksaa, se löytyy täältä. Tai sitten voi nopeasti katsoa silleen läpi, että hei, että olikohan täällä mitään osamaksutapoja tai mobiilimaksutapoja, millä haluaisin maksaa. Niin toi on tosi hyvä toteutus. Ja niin voi tehdä sen. Näissä ei ole niin kuin silleen, juuta tai jaata, että kumpi on parempi toteutus, mutta on kaksi eri tapaa toteuttaa. Niin tuossa oikealla taas on toi, että näkyy, että Paytrail, ja sitten näkyy muutama noita logoja tuolla vähän niin kuin piilossa, ja sitten sen jälkeen siirrytään tuohon maksusivulle, niin se voi olla jollekin, kuka käyttää paljon Paytrailin maksamista, niin on ollut tosi tuttu ja turvallinen, että okei, mä menen täältä ja saan sen maksettua, mutta sitten osalle, niin kuin Matti sanoi, niin se voi olla vähän vieras, että hei, että mitäs tässä niin kuin tapahtuu, että mihin mä oon tässä siirtymässä, ja voi olla vaikka sitten, että etsii sitä vaikka Apple Paytä tai muuta maksutapaa, kun se ei tuossa näy heti pienellä logolla, niin sitten voi olla, että vitsi, että eikö täällä voikaan maksaa sille. Niin tämä on ihan semmoista, että tätä kannattaa pohtia ja tavallaan miettiä kuluttajan näkökulmasta sitä ostamisen prosessia, että miten
miten se kannattaa toteuttaa. Mutta molemmat tosi hyviä tapoja ja kannattaa ehdottomasti tehdä AB-testausta tämän suhteen esimerkiksi. Kyllä, kyllä. Ja nimenomaan peilata siihen omaan asiakaskuntaan, mikä ehkä sopii parhaiten juuri heille. Kyllä. Ihan tilanteen mukaan. Ja sitten oli mieleen vielä se, kun mainitsin siitä tosiaan, että kun tuo maksu tuosta sitten tehdään ja mennään eteenpäin, niin me ollaan tosi paljon nyt parannettu tässä vuoden aikana esimerkiksi sitä maksujen kuittaantumista. Eli onko sulla, Matti, jotain hyvää esimerkkiä tämmöisiä, että mikä maksujen kuittaantuminen voi käytännössä tarkoittaa, että mitä sillä niin kuin tehdään tai missä tilanteessa voi olla kriittistä? Kyllä, no sehän maksuprosessi ja näin voi tavallaan keskeytyä monestakin eri syystä, mutta on vaikka tämmöinen tilanne, että istut junassa ja oot siinä samalla ostamassa jotain kiireellisesti vaikka sieltä minne olet parhaillaan matkalla. Sitten tuleekin joku katvealue, tunneli tai vastaava, verkkoyhteys katkee just kriittisellä hetkellä. Oot saanut maksettua omassa verkkopankissa, mutta netti katkee, selän jää valkoiseksi ja mitä ei tapahdu. Ja sitten voi olla vähän jäädä sellainen tilanne, että no meikä se asiakkaan tilaus läpi. Kyllä, kyllä. Niin onko näihin jotain ratkaisua meillä sitten olemassa? No joo. Että tosiaan jos miettii vaikka vuosi taaksepäin, niin silloin tuli jonkun verran haasteet sen suhteen, että tavallaan kuittaantuuko se maksu sinne verkkokauppaan, että se on mennyt läpi. Jos mistä tahansa tilanteesta johtuu, että tulee joku pätkäsy, niin me viime vuonna tehtiin isoja parannuksia meidän järjestelmään, että me ollaan sitä maksukuittaantumista parannettu. Eli meillä on mahdollista nykyään kysellä pikkusen aktiivisemmin siltä maksutavan tarjoajalta, että hei, että onnistuuko se maksu. Ja sitten viimein, kun me saadaan se kuittaus sieltä, niin me voidaan turvallisesti palauttaa se tieto sinne verkkokauppaan, että hei, se maksu onnistui. Ja myös saadaan sitten sille kuluttajalle varmistettua se, että hei, maksu meni tosiaan läpi. Niin tässä on tehty paljon parannuksia viime vuonna ja nyt niitä maksukuittaantumisongelmia on esiintynyt huomattavasti vähemmän. Ja tosiaan ihan tämmöinen tekninen parannus siihen suhteen. Ja tosiaan pystyy niin kuin luottaa siihen, että se tieto tulee varmasti näistä eri maksutavoista. Tietenkin välillä tulee vieläkin niitä tilanteita, että sattuu tulemaan vaikka tämmöinen pankin häiriö ja sitten se menee hieman pidemmäksi aikaa se varmistuminen sille, että menikö se maksu oikeasti läpi, mutta se kuitenkin loppujen lopuksi aina varmistuu meidän kautta, että just näin. On onnistunut. Toki tämä kannattaa nimenomaan varmistaa sen teknisen toteuttajan ja alustan kautta, että onko sinne rakennettu tämä varajärjestelmä siten, kun se on niin kuin hyvin toimivaa. Että kyllä, kyllä. Se on tärkeää. Just näin. Kyllä. Hypätään sitten ton kautta sopivasti muihin niin kuin arjenhallintaan ja siellä helpottaviin työkaluihin, no ja niin. Ominaisuuksiin. Mitäs kaikkea semmoista meiltä löytyy työkalupakista? No ihan tärkeimpänä tietenkin meidän niin kuin kauppiaan arjen ehkä tärkein työkalu edemmänä meidän kauppiaspaneeli. Okei. Okay. Ja siellähän on ihan hiljattain nyt meillä uudistettu käyttäjähallinta. Okei. Okay. Muun muassa käyttäjähallinnan kautta pystyy rakentamaan eri tasoisia käyttäjiä sinne kauppiaspaneeliin. Monesti voi olla tilanne semmoinen, että on vaikka kirjanpitäjä tai vastaava muu raporttitaho, jonka tarvii päästä hakemaan vaan raportteja paneelista, eikä nähdä muita asioita tai tehdä mitään muutoksia. Tällaiset onnistuu. Voi olla tämmöinen asiakaspalvelijastatus henkilölle, jonka tarvii pystyä tekemään palautuksia maksuille, mutta ei muuttaa vaikka mitään kriittisiä tietoja tilitykseen tai muuhun liittyen. Aivan. Niin tämmöisiä saadaan eri tasoja rakennettua kätevästi ja nehän ei lisää sinne mitään kuluja tuo, eli niitä ei tarvitse jännittää. Meillä okay. ei mitään käyttäjätunnuskohtaisia laskutuksia. No niin. Eli tämä on siis joku tämmöinen niin kuin Patreonin ylläpitämä paikka, mihin sitten mennään ja sieltä löytyy kaikki. Niinkö? Kyllä. Tämä on nimenomaan nyt se yksi koottu Patreonin hallintatyökalu kauppiaalle. Sieltä löytyy muun muassa lisäksi nuo uutiset ja tiedotteet. On hyvä seurata, minkälaisia ajankohtaisia asioita meiltä on tulossa. Jos vaikka on tulossa hallittuja huoltokatkoja, niin ilmoitetaan hyvissä ajoin ennakkoon, että kauppia tehtiin siihen varautua. Ja muutenkin maksutapojen hallinnointi pystyy kytkemään päälle, hakemaan eri maksutapoja itselleen sinne kassalle, jos kaikkia ei ole vielä aktivoitu alkuvaiheessa. Okei. Tässä näyttää olevankin uutisissa, että on pääsiäisenä Aspassa vähän jotain erikoisaikatauluja ja sitten meidän webinaaria mainostaa, niin aika ajantasaisia uutisia näköjään sinne tulee, ei ainakaan hirveellä viiveellä. Kyllä, kyllä. Ne on siellä hyvissä ajoin informassa kyllä, kyllä. meidän jutuista. Ja tosiaan niin kohta käy läpi vähän tarkemmin meidän asiakaspalvelun toimintaa, mutta sieltä pystyy helposti ottaa myös meidän asiakaspalvelun yhteyttä. Että tuossa näkyy kuvassa ihan oikealla, niin löytyy tuommoinen itsepalvelukanava, joka on sinne tuotu. Eli pystytään tarjoamaan tuommoisen botin avulla hyvin selkeitä vastauksia noihin yleisempiin kysymyksiin, mitä meille tulee liittyen siihen kauppiastiliin tai maksutapoihin esimerkiksi, mutta sieltä pääsee myös ihan sitten ihmisellekin juttelemaan, jos tarvitsee oikeasti apua. Et se on tosi suosittu ja nykyään löytyy sitten sieltä, niin sitä kannattaa kyllä käyttää. Jos on tämmöinen kuin nopea ongelma tai kaipaa vahvistusta johonkin omaan hommaan, niin on kyllä kätevä palvelu tuo siellä. Kovasti tykätty. Jep. No sitten, mites kun puhuttiin noista palauttamisista ja käyttäjähallinnasta siihen liittyen, niin mites nämä hommat toimii meillä? Joo.
Tosiaan, eli jos nyt tulee sellainen tilanne, että se maksutapahtuma pitääkin pystyä palauttamaan, eli on tullut joku tilanne, että ei tuote jää sille asiakkaalle ja pitäisi saada palautuksia tehtyä, niin tosiaan tuon kauppiaspaneelin kautta on tosi helppo tehdä näitä. Ja niin kuin Matti sanoi, niin voi tehdä vaikka tiettyjä käyttäjiä, jotka pystyy tekemään näitä palautuksia. Niin on kyllä tosi kätevä, että sen pystyy sieltä hoitamaan. Ja myös näitä palautuksia, jos ei halua, niin pystyy tekemään tietyissä verkkokauppa-alustoista ihan sieltä suoraan verkkokauppa-alustasta. Tai sitten rajapinnan yli, jos on sen verran teknisempi toteuttaja, että haluaa jostain muusta järjestelmästä sen tehdä, niin pystyy sitten tuomaan myös sitä kautta nämä palautukset sinne. Mutta ehkä jos miettii sitä kauppiaspaneelia, niin se on tosi kätevä sen takia, että sä näet tosiaan sieltä sen maksutapahtuman, sä voit helposti hakea sen sieltä. Ja jos sun tavallaan tämä toteutus on tehty niin, että meidän verkkokauppaan tuodaan sieltä verkkokauppa-alustasta tietoa siitä tilauksesta, vaikka tuoterivikohtaisesti, niin siinä tapauksessa on helppo tehdä esimerkiksi tämmöinen osapalautus, että osa tuotteista on palautunut, niin sä voit määrittää sieltä, että palautat sä ne tietyt tuotteet vai tietyn summan esimerkiksi sille asiakkaalle. Tosi mun mielestä sille helppo ja kivasti visuaalisesti tehty tämä palauttaminen tuolla kauppiaspaneelissa. Ja sitten tähän liittyy myös se, että kun se tehdään sieltä kauppiaspaneelista tai muutenkin meidän kautta, kun tekee palautuksia, niin sun ei kauppiaan tarvitse enää huolehtia siitä, että saanko me siltä kuluttajalta itselleni jonkun pankkikortin numeron tai jonkun muun tilitiedon, mihin mä laitan ne rahat, vaan Patreon hoitaa ne kaikki. Eli kun se palautus sieltä lähetetään eteenpäin, niin sen jälkeen me tehdään se tarvittava kysely mahdollisesti asiakkaaseen. Jos tulee jotain, että ei saada suoraan palautettua sille maksutavalle, millä se on ostettu, niin tehdään sitten tarvittavat hommat ja se on niin kuin turvallista teidän puolesta tehdä. Silleen on kyllä saatu hyvää palautta siitä, että palautukset toimii meidän kautta. Joo, hyvin useinhan me saadaan palautettua rahaa suoraan sinne tilille, josta se on maksettu. Ja jos se jostain syystä aikaikkuna tai muuta on mennyt umpeen, niin sitten viimeistään kysellään. Meiltä lähtee kyselyt asiakkaille tilinumerosta ja kauppia ei tarvitse niistä huolehtia. Just näin. Sitten noihin tilityksiin liittyen, niin meiltä löytyy useita eri tilitysvaihtoehtoja tai tilitysmalleja. Ja niitä pystyy sitten tarvittaessa meidän kautta muokkaamaankin. Joo, no mistä mä voin tietää sitten, että minkälainen tilitysmalli tai sykli mulle sitten sopii? No jos sä olisit kauppias, niin tosiaan se tosi paljon riippuu siitä sun omasta liiketoiminnasta ja sen liiketoiminnan malleista. Eli joillekinhan on tosi tärkeää, että se raha tulee tosi nopeasti sitten teille. Niin meillä on siihen saatavilla muun muassa niin kuin joka päivä tilitykset, että joka päivä tulee sitten tilitys sieltä teidän tulleista maksusta teille päin, että se mahdollistaa se, että se raha tulee teille nopeasti, mutta sitten taas siinä on se juttu, että se tilitysraporttikin tulee päivittäin ja sulla on sitten paljon sitä tilitysaineistoa vaikka kirjanpitäjälle tarjota sitä vaiheessa. Sitten jos on tärkeämpää enemmän se, että hei sä saat yhdellä tilitysraportilla kaikki tilitykset ja yhdessä köntässä maksetaan, niin voidaan laittaa vaikka kerran kuukaudessa tilitykset sulle päälle. Et tässä on niin vähän semmoisia liiketoimintamallieroja, mitä kannattaa ottaa huomioon, mutta meidän kanssa näistä voi aina sparrailla ja sitä voi helposti myös vaihtaa tarvittaessa. Et jos tuntuu, että tulee tilanne, että tarviikin vaihtaa sen vaikka pidempään sykliin, niin se on sitten sieltä mahdollista tehdä kyllä. Niin, voi siis testailla ihan tilanteen mukaan niin myöhemminkin. Kyllä, kyllä. Jeps. Ja noihin palautuksiin liittyen tosiaan, niin palautuksessa tehdään näistä niin kuin tulevista tilityksistä, eli sulle kertyy rahaa sinne Patreonin kauppiaspaneeliin ikään kuin, ja sitten sieltä tehdään ne palautukset, jos tulee niitä, niin sitäkin varten joskus on hyvä, että on vähän pidempi tilityssykli, niin on sitten sitä tavallaan saldoa, mistä sitä voi palauttaa niitä mahdollisia tulevia palautuksia. Niin tässä voi niin kuin vähän pelata sen suhteen, että mikä on sulle sopiva malli sitten meidän kanssa toimia. Kyllä, usein on tullutkin vastaan tilanneita, jossa kauppias haluaa vähän harventaa tilittämistä, jotta sitä saldoa siellä helpommin sitten olisi. Kyllä, vaikka kyllä. Pariin kertaa viikossa tai kerran viikossa tai näihin vähän harvinaisempiin. Oh. Jeps. No mitäs niin asiakaspalvelun puoli? Joo. Mitäs kuulumisia meillä siellä on? No täytyy kyllä kehua meidän Aspaa, että se on meille aina ollut sellainen iso sydänasia ja tykätään meidän Aspasta tosi paljon koko täällä sisäisessäkin tiimissä, mutta myös kuluttajat ja kauppiaat kehuu meidän Aspaa, että isot kiitokset vaan kaikille siellä tiimissä. Ja tosiaan niin meiltä löytyy tosi laajat aukioloajat myös iltaisin ja viikonloppuisin ja nimenomaan kauppiaille ja kuluttajille. Eli me autetaan myös teidän niitä loppuasiakkaita, jos heillä tulee jotain maksimiseen liittyviä ongelmia tai on jotain epäselvyyksiä niissä, niin me autetaan niitä. Että me ei niin kuin heitetä niitä teidän huostaan, että koittakaapa pärjätä, vaan mielellään autetaan niitä. Ja meillä tosiaan asiakaspalvelun NPS on ollut tosi korkealla tasolla, että tuossa on lukuna plus 65 ja meillä tosiaan on viikkoja, jolloin se on lähemmäs jopa 80-90 ja sitten tietenkin tulee niitä viikkoja, milloin me ollaan joskus epäonnistunut, se putoo 50, mutta keskimäärin se on tuommoista yli 65, niin tosi tyytyväisyyttä ja kiitos siitä vaan kaikille, ketkä siellä toimii ja tosiaan
Jos vähän katsoo näitä muita lukuja, niin kauppiaiden asiakaspalvelussa puheluihin vastaa keskimäärin 11 sekunnissa ja kuluttajille jopa 9 sekunnissa, niin puhelimitsekin saa tosi nopeasti kiinni. Ja tosiaan on kanavia sähköposti, puhelin, sitten löytyy tuo chatti meidän verkkosivuilta ja sieltä kauppiaspaneelista. Ja sitten meiltä löytyy myös tämä monipuolinen uusi tukisivusto, tai ei se nyt uusi ole enää, mutta monipuolinen tukisivusto, jota päivitetään jatkuvasti. Onko siitä mitään kommentteja? Tai? No siinä erityisesti semmoinen, että sieltä löytyy ihan semmoinen hakutoiminto, joka hyvinkin helposti osaa kyllä tulkita aihealuetta. Kun heittää jonkun hakusanan siihen, niin se ehdottaa sieltä näitä tukisivuartikkeleita, että mikä voisi auttaa. Ja sitä kyllä kannattaa hyödyntää, koska siellä voi olla... Sitä on hankala ehkä tulkita, että mistä kategoriasta se vastaus mahtaa löytyä. Niin ennemmin menee vaan siihen tukisivun etusivulle ja sieltä lähtee hakemaan sitten aihealueita, niin löytää paljon helpommin sitä materiaalia. No just näin. On kyllä kätevä. Ja sitten jos ei sieltä löydy vastausta, niin sitten ainakin meikäläiselle voi vaikka soitella, niin mielellään autan sitten eteenpäin asiassa. Ja Matti tietenkin kumppaneiden kanssa esimerkiksi ja muut tiimiläiset myös. Kyllä, kyllä. Meillä on kuitenkin hyvin löytyy niin kuin eri aihealueista asiantuntijat myös Aspassa, niin osataan sitten myynninkin kautta jeesata ja etsiä se oikea kollega sieltä auttamaan asiassa kuin asiassa. No näinhän se menee. Miten sitten, katsotaan muita ominaisuuksia, mitä meidän palvelun kautta niin kuin voi tosiaan ottaa käyttöön tai hyödyntää meitä paremmin, niin onko jotain semmoisia, mitä sulle tulee mieleen, että jos on vaikka semmoinen tilanne, että on vähän jotenkin kausiluontoista se ostaminen, tai sä oot vaikka jossain tapahtumissa ja haluaisit siellä myydä sun tuotteita tai jotain muuta, niin onko semmoiseen mitään ratkaisuja? Että osaisikin kysyä ja ennakkoon tätä, mutta Matti voisi vähän kertoa tämmöistä, että mitä niin kuin, millä tavalla muuten pystyy myydä Patreonin kautta ikään kuin? No joo, kyllä monessa tämmöisessä vähän erikoisemmassa tilanteessa ollaan löytyy jeesiä tuosta maksulinkkien avulla. Meillähän on niin kuin useita eri mahdollisuuksia ja palveluita maksulinkkien hyödyntämiseen, mutta lähtökohta on yleensä ihan sama aina. Eli käytännössä kauppias voi luoda valmiita maksulinkkejä asiakkaalle. Ja tämähän tarkoittaa sitä, että sen asiakkaan ei tarvitse olla aktiivisesti verkossa, missään verkkosivulla tai verkkokaupassa itse luomassa ja käynnistämässä sitä tilausta itselleen, vaan vaikka puhelimitse kauppias voi ottaa asiakkaan tietoja ylös. Puhutaan vaikka matkailusta. Asiakas on etukäteen varannut hotellihuoneen jonnekin paikkaan, ja sitten lähempänä matkaa hänelle tulee mieleen, että haluaisi joku lisäpalvelun siihen varata. Okay. Hän saattaa vaikka soittaa sinne hotellirespaa, ja siinä puhelimitse käy vaan asia läpi. Kauppias voi siinä suoraan luoda tätä kautta maksulinkin, ja ilmoittaa puhelimessa asiakkaalle, että hei, sähköpostiin tulee linkki, käy klikkaamassa. Asiakas siirtyy suoraan maksutavan valintasivulle valitsemaan haluttua maksutapaa maksamaan, ja kun tilaus on maksettu, niin homma kunnossa ja lisäpalvelu odottaa sitten siellä hotellissa. Just näin. Ja se maksun kuittautuminen näkyy myös siellä kauppiaspaneelissa, jos vaikka tekee sitten kauppiaspaneelista tämän maksulinkin. No nimenomaan, jos tekee Patreonin kauppiaspaneelissa, niin sinne tulee muiden maksujen joukkoon nämä maksulinkkimaksut myös ja näkee reaaliajassa sitten, että mikä sen maksun tilanne on ja tietää, että raha on tulossa sitten kauppiaalle. Joo. Ja tämä hotelliesimerkki oli ihan tosi hyvä, tuommoinen lisäpalvelun myynti tavallaan. Onko jotain muita esimerkkejä, missä voisi niinku maksulinkkiä hyödyntää? Eli tätä, että sä lähetät jonkun custom tuotteen linkkinä asiakkaalle, kun se pääsee maksamaan ja sä näet, että se on maksettu. Niin tuleeko mitään muita esimerkkejä tuommoisista tilanteista, missä tätä voisi hyödyntää? No joo, just tämmöiset custom tilanteet, jos asiakas vaikka soittaa johonkin perinteiseen kivijalkaverkkokauppaan tai vastaavaan, jossa sitten halutaankin tilata jotain hieman erikoisempaa kustomoitua tuotetta, niin senkin voi ottaa tietenkin sitten puhelimessa vastaan ja luoda vaan maksulinkin asiakkaalle samaan tapaan. Okay. Asiakas maksaa sitten sähköpostin kautta vaan suoraan maksulinkillä ilman mitään valmista tilausta, mikä taustalla on. Just näin. Ja tuli itselle mieleen tuohon just, että jos tarviikin johonkin tilaukseen saada vaikka lisää tuotteita, niin ei tarvitse käskeä sitä asiakasta, että hei, no käy ostaa sitä verkkokaupasta, vaan sä voit kauppiaana luoda sen tilauksen ja lähettää sitten sähköpostin. Käy maksaa vielä toi, niin laitetaan samaan toimitukseen se tulemaan. Tai sitten esimerkiksi jos sä oot jossain messuilla tai muualla käymässä, missä Joo. sulla tavallaan ei ole sit vaikka maksupäätettä olemassa siellä osastolla ja siinä haluttaisikin myydä joku, että hei, että haluanpa tämän Patreonin paidan tästä ostaa sulta päältä, että millä lähtisi, niin voit sitten, no hei, tehdäänpä tästä sulle nopeasti maksulinkki, se maksaa sen ja sitten sä voit antaa sen tuotteen siinä vähän niin kuin on the go, niin tosi kätevä ominaisuus tommoseen satunnaiseen myyntiin sitten tilanteissa ikään kuin verkkokaupan ohi, mutta kuitenkin se maksaminen mahdollistuu ilman tämmöistä vaikka maksupäätettä tai muuta sitten maksamisen vaihtamista. Miten onko jotain muuta tapaa kuin tämä meidän niin kauppiaspaneelista löytyvä maksulinkin luonti, niin onko jotain muuta tapaa käyttää tätä maksulinkkiä? Varmaan rajapinnan yli pystyy, mutta miten muuten? No joo, no siis käytännössähän tuo maksulinkki ominaisuutena löytyy ihan jokaisesta meidän maksusta lähtökohtaisesti. Eli kun verkkokauppa-alusta tai muu vastaava palvelu käynnistää maksun, niin meiltä aina löytyy se maksulinkki, johon asiakkaan voi ohjata.
niin on olemassa ihan verkkokauppa-alustojakin, jotka osaa tulkita tämän maksulinkin ja kauppias voi ottaa sen talteen ja parhaas katsomallaan tavalla lähettää sen asiakkaalle sitten jotain muuta kanavaa pitkin. Mutta sitten on myös meidän kumppanin luoma tämmöinen portaali, web-portaali, jossa voi ehkä semmoiseen vähän niin kuin, jos myyntiä tapahtuu useammin maksulinkin kautta, niin se on hieman monipuolisempi ratkaisu, jossa voi sitten luoda valmiiksi tuotteita itselleen, jota voi käyttää uudelleen ja uudelleen. Okay. Niin se, tämmöisiä kannattaa hyödyntää kyllä sitten, että jos niinku käyttö on enemmänkin, niin näihin on hyviä työkaluja ja meiltä voi kysyä asiasta lisää, niin neuvotaan kyllä niiden käytössä. Totta, mutta vaikuttaa ihan semmoista hyvältä lisäominaisuudelta, että pystyy hyödyntämään meidän palveluista muussakin kuin siellä omalla verkkosivun maksamisessa. Niin jos tämmöistä niinku tulee mieleen, että hei, että mitenköhän tämmöinen onnistuu, niin kannattaa meiltä kysellä kyllä lisää vinkkejä, niin mielellään neuvotaan sitten ja kerrotaan hyvistä toteutuksista, mitä on ollut sitten tähän mennessä. Kyllä, kyllä, juuri näin. No sitten, hyvin paljon meiltä myös kysytään tämmöisen niin kuin, tallennetun maksuvälineen ja siihen liittyvien ehkä toistuvien maksujen mahdollisuuksista, niin miten nämä toimii? Joo, nämä tosiaan onnistuu todella mukavasti meidän käyttö nykyään ja tässä on kaksi eri tavallaan tapaa tehdä sitä maksamista tällä tallennetulla kortilla. Eli on se perinteinen tämmöinen kanta-asiakkuus, eli jos sulla on joku kanta-asiakkuusohjelma tai muu, mihin voi liittyä, niin näille asiakkaillehan voi tarjota mahdollisuuden siitä, että kun ne ekan kerran maksaa vaikka luottokortilla, niin sitten tallennetaan se luottokortti talteen siihen kanta-asiakkuuteen. Ja seuraan kerran, kun he tulee maksamaan sitten uudestaan, niin se onnistuu kuin yhdellä painalluksella vaan, että he ei pääse maksusta läpi ja se menee sitten samalta kortilta. Niin se tavallaan ehkä taas siihen konversio-optimointiin liittyen on tosi hyvä homma, että mahdollistaa se maksaminen paljon helpommin toistuvalla tai tämmöisellä tallennetulla kortilla maksamisessa sitten. Joo, kyllä. Tässäkin monet alustakumppanit on tehnyt sitten esimerkiksi kanta-asiakkuuksille valmiita järjestelmiä, jossa verkkokauppaan kirjautuva asiakas voikin tallentaa sinne asiakastililleen sen kortin. Sitten kun jatkossa tilailee enemmän, niin pystyy vaan valitsemaan, että no hei, maksan sillä mun tallentulla kortilla, niin ei tarvii erikseen lähteä etsimään maksuvälinettä tai muuta sitten siinä tilanteessa. Totta. Hyvää asiakkaan palvelimista. Sitten toinenhan tässä antaa toistuvat korttimaksut, mikä taas tarkoittaa sitä, että pitäisi saada joku toistuva maksu lähtemään ikään kuin automaattisesti. Niin tässä esimerkkinä voit vaikka kuntosalin kuukausimaksu jäsenyys, niin ekan kerran kun se maksaa, niin sen jälkeen sitten voidaan velottaa toistuvasti sitä korttia uudelleen, vaikka kuukausittain, se voi olla puolivuosittain tai mikä tahansa ajansykli, mikä siihen määritetään, mutta voidaan sitä samaa korttia veloittaa automaattisesti kauppiaan toimesta ilman, että se asiakas joutuu itse käydä sitten enää tekemässä siellä mitään toimenpiteitä sen suhteen. Niin tämä tosiaan meiltä nykyään onnistuu. Ja siihen liittyen mielellään neuvotaan, miten se toteutus tehdään. Ja tässä on myös jonkun verran alustakohtaisia eroja, että onko se mahdollista tehdä, niin on aina hyvä varmistaa ennen kuin lähtee ihan soitellen sotaa huutelemaan, että nyt on mahdollista tehdä tämmöinen. Mutta on meidän kautta mahdollista ja on tosi suosittua nykyään, että tosi moni ulkomaalainen palvelu on tätä käyttänyt jo tosi pitkään. On paljon vaikka tilauspalveluita, minkä se kuukausimaksu lähtee sitten sieltä, niin jos sulla on sen tyyppinen toimintamalli sun yrityksessä, että pitäisi saada tämmöinen onnistumaan, niin nyt kannattaa kyllä hyödyntää tätäkin ominaisuutta. Kyllä, kyllä. Ja meiltähän siinä kortin tallennusvaiheessa niin lähtee sitten kaupalle tietoa, muun muassa kortin niin kuin ne voimassaoloaikatiedot ja muut, niin pystyy järjestämään sitten sen viestinnän myös asiakkaan suuntaan, että jos kortti on vanhenemassa, niin muistaa käydä se uusimassa sitten, ettei tule yllätyksiä. Kyllä vain. Tosi kehittynyt palvelu. Kyllä. Hypätäänpä sitten Shopinsoppien pariin. Joo. Minkälaisiin tilanteisiin tätä voi hyödyntää? Joo, eli meiltä löytyy tämmöinen Shopinsop malli toimia kauppiaana. Ja tosiaan tämä on rakennettu ihan meidän saman Paytrailin päälle kuin meidän tavallinenkin maksaminen, eli ei ole mikään erillinen kokonaisuus, jota pitäisi jotenkin erillisesti ylläpitää, vaan sisään rakennettu tämmöinen ominaisuus, millä sitten mahdollistaa se, että jos sun tarvii pilkkua sitä yhtä ostosta usealle eri saajalle sitä rahaa. Eli jos sulla on joku tavallaan vaikka tämmöinen markkinapaikka, eli yksi sivusto, missä halutaan myydä eri toimijoiden tai eri yritysten tuotteita, niin voidaan kootusti koostaa ne yhteen ostoskoriin, tehdä se maksu ja sitten meidän järjestelmässä hoituu se jako, että kuinka paljon rahaa sitä kuuluu kellekin. Ja esimerkiksi se markkinapaikka ylläpitäjä voi ottaa myös itselleen siitä sitten palkkion, kun on tehnyt tämän hienon paikan, missä näitä tuotteita myydään. Ja tosiaan tämä on silleen kiva, että kun se on toteutettu näin, niin siitä ei tule hirveätä työtä sitä rahanjaosta niin kuin jälkikäteen, että miten tämä raha saa ja kuka laskuttaa ketä, vaan me tehdään automaattisesti se koko jako siinä tilanteessa sitten. Juuri niin. Että on kyllä tosi suosittua ja mahdollistaa aika monenlaisia niin kuin bisnesmalleja, toi markkinapaikkatoiminta esimerkiksi. Kyllä, kyllä. No mistäs mä sitten voin tietää, että tarvitsenko mä tämmöistä Shopinsop-juttua vai riittääkö mulla ihan normaali kauppiasmalli? No hyvä, että nostit esille. Eli tosiaan, jos sen
maksun kaikki raha voi tulla niin kuin yhdelle Y-tunnukselle, yhdelle kauppiaalle, niin silloin ihan normitunnus toimii. Mutta sitten jos on esimerkiksi vaikka semmoista, että konsernin sisälläkin pitäisi saada jaettua sitä rahaa, eli haluat, että on Matin osasto ja Eetun osasto, me myydään tuotteita, josta sitten Matin osasto pitäisi saada tietyn verran itselleen ja mun osasto oman osuutensa, niin silloin esimerkiksi shop-in-shop-malli on tosi hyvä teille. Eli pystyy sillä yhdellä maksulla tekemään se, mutta sitten rahajako menee niin konsernin sisälläkin oikein kerta heitolla, niin ei tarvitse sitä myöhemmin sitten pyöritellä kirjanpidossa. Niin tämä sopii myös semmoisiin malleihin tosi hyvin. Aivan. Ja sitten on vaikka esimerkiksi joku tapahtumamyynti tai muu vastaava, että jos haluat myydä tapahtumaan vaikka lipun siihen, mutta sitten haluaisit myydä sinne vaikka lisäpalveluita paikan päällä, niin siinäkin voi tehdä sen tosiaan niin, että jaat sen sillä yhdellä maksulla, että ostat lipun ja sitten lisäpalveluita ja automaattisesti jaetaan sitten se maksu oikeisiin paikkoihin. Kyllä, nehän usein voi olla eri toimijoita, jotka niitä palveluita tarjoaa siellä, niin kyllä, se kyllä on silloin ihan luonnollista. Ja nämä on monesti semmoisia, että et välttämättä kuluttajana edes huomaa, että sä asioit jollain markkinapaikalla. Että se on silleen tehty kivasti myöskään, että se ei niinku sotke sitä verkkokaupan näkymää, että okei, nyt tämä joku hirveä himmeli, että mitä täällä ostoskorissa olikaan, vaan se näyttää ihan tavalliselta verkkokaupalta ja sitten taustalla hoidetaan se, että mihin se tosiaan se raha jakautuu. Niin on silleen tehty kyllä myös asiakasystävälliseksi ja sitä customer experience, asiakaskokemusta miettien. Että joo. On hyvin toteutettu. Kyllä. Erittäin hyvä huomio. Nimenomaan se, että sulla on yksi ostoskori ja se vaan taustalla jaetaan sitten useille eri toimijalle, jotka niitä tuotteita tai palveluita tarjoaa siellä. Kyllä, kyllä. No, sitten. Meillä on täällä vielä Mobile SDK. Ja niin kuin tässä sanotaan, niin saumaton ja turvallinen mobiilisovelluksissa. Eli jos olet vaikka tekemässä just nyt uutta mobiiliapplikaatiota, niin tästä voi hyvinkin paljon olla hyötyä ja kannattaa katsoa Mobile SDK. Se on niin sanotusti työkalupakki, joka tarjoaa puolivalmiita aputyökaluja sen maksupalvelun integroimiseen nimenomaan mobiiliapplikaatioon. Kyllä. Ja tässähän niin kuin pääperiaatteena just tuo saamattomuus ja ostokokemus, eli maksutavat on helpompi integroida suoraan sinne applikaation sisään, eikä tarvii siirtyä niin kuin eri web-selaimien välillä maksamaan. Usein voi olla tilanne tämmöinen, että siirrytään selaimeen vahvistamaan maksua ja se ostokokemus on vähän häilyvä siinä ja ei oikein tiedä, että taas, että meneekö maksu läpi ja minne palataan, niin Mobile SDK on tehty auttamaan näitä integraatioita. Just näin, eli jos sulla tavallaan tällä hetkellä on jo tehty mobiilisovellus ja ihan meidän tavallinen toteutus sinne, niin ei mitään hätää, se toimii tosi hyvin. Mutta sitten jos sen haluaa kehittää sitä käyttäjäkokemusta sielläkin vielä paremmaksi, niin nyt tämä meidän valmis kehittäjäpaketti mahdollistaa tosiaan sen, että se on helppo tehdä ja helppo tehdä se toteutus niissä maksuista natiivisesti sinne mobiiliapplikaatioihin. Eli jos olet sen puolen henkilö, joka näistä vastaa, niin ehdottomasti kannattaa tämä katsoa ja kysyä meiltä neuvoja kanssa siihen, niin pystyy tekemään sen paljon, paljon ketterämmin kuin aiemmin on pystytty tekemään. Ja sitten niin kuin Matti mainitsi, niin yksi juttu on just tämä, että kun sen toteuttaa näin, niin silloin se maksaminen tapahtuu siinä applikaation sisällä, eikä tosiaan hyppää sitten mihinkään toiseen selaimeen. Ja sehän taas luo sitä turvallisuutta siihen kuluttajan näkökulmasta, kun se maksu näyttää niin kuin menevän siellä sovelluksessa, eikä yhtäkkiä hypätäkään jonnekin muualle tekemään sitä maksamista. Kyllä, kyllä, juuri näin. Oltiinko me saatu käytyä aika hyvin meidän aihealueet tässä läpi? Joo. Seuraavaksi voidaan siirtyä takaisin tuonne meidän hostin, eli Jonin puoleen. Jonilla on sitten lisää kerrottavaa meidän jatkojuonista. Kyllä vain, ehdottomasti. Kiitetään Matin puolesta kaikkia, ketkä linjoille pääsivät meitä kuuntelemaan, ja sitten hypätään tähän sokeriin pohjalla, että mitä tullaan tarjoamaan, niin päästetään Joni lavalle ja me viimeistään tässä vaiheessa nyt sitten hiljennetään Matin kanssa. Näin tehdään. No niin, paljon kiitoksia Eetulle ja Matille loistavan energisestä läpikäynnistä liittyen tuohon Paytrailin tuotekokonaisuuteen ja itse kyllä tosi positiivisesti hengästynyt tuosta kaikesta, mitä kaikkea meidän Paytrailin tuote pitää sisällään. Erinomaisiin live-lähetyksiin kuuluu aina se, että eikä tässä vielä kaikkia, hypätään seuraavaksi sitten sen pariin, että mitä seuraavaksi. Meillä tosiaan tuossa alkuvuodesta kehitetty Mobile SDK, mikä viimeisenä tuossa käytiin läpi, ja se oli niinku uusi kokonaisuus meidän kauppiaille, meidän kauppiaiden toiveista. Ja se, mitä seuraavaksi sitten käydään läpi, niin liittyy hyvin vahvasti siihen, että tämän yli 15 vuoden matkan varrella, niin Paytrail on ollut tosi kauppiaslähtöinen toimija. Me ollaan haluttu auttaa kauppiaita kasvamaan ja menestymään. Ja meidän tavoite ja tarkoitus on tuoda ja luoda kauppiaille arvoa meidän tuotteella
ja nyt myös tietynlaisella lisäarvopalvelulla, joka tähän Paytrail-tuotteeseen tulee kiinni ja jota me lähdetään sitten kauppiaille, verkkokauppoihin, verkkopalveluille tarjoamaan. Ja kyseessä on tämmöinen helppo rahoitusratkaisu Paytrailin kauppiaille. Ja me ollaan tässä kevään aikana lanseeraamassa uutta rahoitusratkaisua. Ja tosiaan kyseessä ei ole minkäänlainen uusi maksutapa, vaan me tuotetaan tämmöinen yritysrahoitusratkaisu yhdessä kumppanimme Liberiksen kanssa. Ja tämä Paytrail-kauppiasrahoitus tulee saataville kaikille meidän kauppiaille. Ja tässä nyt on semmoinen rajoite, että tätä palvelua on mahdollista tarjota Paytrailin kauppiaille, jotka on ollut vähintään 4 kuukautta Paytrailin kauppiaana. Ja se siksi, että me tarvitaan tietenkin jonkunlaista dataa pohjaksi siihen rahoituspäätökseen, joka kauppiaalle tarjotaan. Eli ihan tuoreelle kauppiaalle sitä ei voida tarjota, mutta lähes kaikille. Ja keskeisintä tässä on, että tämä on tarjolla niille kauppiaille, jotka etsii helppoa, nopeaa rahoitusvaihtoehtoa ja erityisesti nimenomaan sen kasvun vauhdittamiseen erilaisten investointien kautta ja sitä kautta mahdollistaa sitä omaa menestymistä. Ja esimerkiksi, että halusitpa sitten täydentää varastoja, investoida lisää toimivaan markkinointiin tai tarttua erilaisiin uusiin kasvumahdollisuuksiin, niin se on nyt mahdollista tämän tulevan yritysrahoitusratkaisuiden kautta, joka tietenkin sitten joustaa vielä sun tilitysten mukaan, mitä sun verkkokaupan tai verkkopalvelun kautta Paytrailin osalta kulkee. Me tullaan tästä luonnollisesti kertomaan tässä kevään mittaa hyvinkin paljon lisää, mutta tämmöisiä tiettyjä selkeitä nostoja liittyen tähän Paytrailin kauppiasrahoitukseen. Tämä soveltuu erityisesti tuonne SME-kenttään, eli pieniin ja keskisuuriin yrityksiin, mutta tämä ei millään tavalla poissulje myös isompia yrityksiä, koska tätä rahoitusta on aina mahdollista saada sieltä muutamista tuhansista euroista aina sinne 300 000 euroa asti. Se rahoitus on siitä hyvä, että se on saatavilla ilman mitään tämmöisiä liiketoimintasuunnitelmia tai dokumentteja, asiakirjoja, mitä esimerkiksi monesti yritysrahoitusta tarjoavat toimijat, kuten pankit, taustalleen vaatii. Se, mikä tässä on erinomaista, se rahoitustarjous on saatavilla hyvinkin nopeasti, kun sitä rahoitusta on Paytrailin kauppiaspaneelin kautta haettu. Ja tosiaan se rahoitustarjouksen hyväksyntä sitten tämän meidän kumppanin päässä tapahtuu hyvin nopeasti. Ja vuonna 2023 80% rahoitusta hakeneista kauppiaista sai rahansa tilille 48 tunnissa. Eli tämä rahan kierto näihin investointeihin on sitten hyvin nopea. Se, mikä on niin kuin hyvin keskeistä tässä makroekonomisessa tilanteessa, joka on ollut haastava ja missä korot on noussut ja korkomarkkina on erilainen, mitä se on ollut viime vuosina, eli rahalla on tietty hinta ja se on ollut nouseva. Mutta tässä kokonaisuudessa rahoituksesta maksetaan yksi kiinteä hinta, joka kauppiaalle on tiedossa silloin, kun tätä rahoitusta haetaan. Eli sinänsä erinomainen esimerkiksi budjetoinnin näkökannalta sille kauppiaalle. Ja miksi Paytrail tätä haluaa tarjota, niin nimenomaan mahdollistaa sitä kauppiaan kasvua ja menestymistä ja mahdollistaa sen, että se kauppias saa oikeasti keskittyä siihen kaikista olennaisimpaan, eli omaan liiketoiminnan kasvattamiseen ja oman liiketoimintansa kehittämiseen. Semmoista olisi meillä Paytrailia tässä kevään mittaan tarjolla. Meillä tämän webinaarin materiaaleissa on linkki tuon kauppiasrahoituksen Länderi-sivustolle, jossa on lyhyesti lisää tietoa tästä uudesta palvelusta. Ja siellä myös halutessanne voitte jättää yhteystietonne, jos olette kiinnostuneita olemaan ensimmäisten joukossa, ketkä tämän kauppiasrahoituksen Paytrailin kautta saa käyttöönsä. Siinä aika lailla meillä taitaa olla webinaarin anti tähän maaliskuun alkuun. Erinomaista oli nähdä näin paljon osallistujia linjoilla ja toukokuussa Paytrailin webinaarit seuraavan kerran jatkuu, eli ei ole pitkä aika, muutama kuukausi. Ja kiitoksia kaikille osallistujille, erityisesti Eetu ja Matti.
hienosti fasilitoidusta webinaarista. Ja Paytrailista kuuluu ja näkyy. Moi moi!